Hyvää iltaa Vierumäen urheiluuutisista. Naisten hiihtokauden alkuun on jäljellä enää muutama viikko. Aino-Kaisa Saarinen lähtee tulevaan kauteen luottavaisin mielin ja tavoitteet tulevalle kaudelle on asetettu. Aino-Kaisa Saarisen tulevan kauden päätavoite on Oslon MM-kisat helmimaaliskuun taitteessa 2011. Ennen sitä Saarisella riittää haasteita hiihdon maailmankapeissa ja Tour de Skiissa. Valmistautuminen tulevaan kauteen on sujunut hyvin. Ei ole ollut sairastumisia eikä mitään loukkaantumisia. Olen pystynyt toteuttamaan sitä harjoitusohjelmaa, mitä on itse kaavaillutkin, ja uskon siihen, että rukalla viimeistään ollaan sitten jo iskussa. Totta kai Oslo on se ehdoton ykkönen, mutta se, että kyllä mä odotan itseltäni heti alkukauden maailmankapeissa ja totta kai Tuurillakin menestymistä, että en arvota niitä niin korkealle kuin maailmanmestaruuskisoja, mutta tärkeänä pidän ja uskon siihen, että ei niistä ole minkäännäköistä haittaa. Harjoitusohjelmassa on sovellettu uutta konseptia, joka koostuu useamman mentorin tiimistä. Tuleva kausi on haasteellinen Saariselle hänen ollessaan itse päävastuussa omasta valmennuksestaan. Entinen päävalmentaja Jarmo Riski toimii kuitenkin edelleen Saarisen taustajoukoissa. On ollut tosi mielenkiintoista toisaalta päästä niitä harjoitusohjelmia ihan itse käytännössä tekemään ja miettimään. Että toki aikaisemmin se, että luotin täysin mitä Jarmo Riski sinne laittoi, mutta nyt piti sitten oikeasti, on ehkä pitänyt tarkemmin miettiä, että miltä minusta tuntuu. Tänään pelataan jalkapallon mestareiden liigan G-lohkon ottelu AC Milan Real Madrid. Voitolla Real Madrid sinetöisi lohkon kärkipaikan ja varmistaisi pääsyn ensimmäiselle pudotuspelikierrokselle. Jose Mourinhon valmentama Real on voittanut 3 viimeistä peliään ja johtaa lohkoaan puhtaalla pelillä ennen Milania ja Ajaxia. Joukkueiden edellinen kohtaaminen päättyi espanjalaisten selkeään 2-0 voittoon. Jääkiekon SM-liigan illan kierroksella pelattiin 5 ottelua. Surkeasti kautensa aloittanut TPS voitti Pelikanssin kotonaan 5-0. Voitto oli joukkueelle kauden ensimmäinen varsinaisella peliajalla. Illan muissa otteluissa Ilves voitti vieraissa Jokerit 6-5, Kärpät kaatoi kotonaan HPK:n 3-1, Blues nujersi Saipan vieraissa 4-3 ja Ässät otti tiukan väännön jälkeen makean kotivoiton Kalpasta luvuin 4-3. Sarjan johdossa jatkaa JYP Jyväskylästä. Vierumäellä vierailut huippu-urheilun muutostyöryhmän jäsen Leena Paavolainen painottaa koko urheiluyhteisön vastuuta muutostyössä. Hän pitää keskeisenä, että keskustelu on avointa ja koko urheiluväki saadaan mukaan muutokseen. Urheilijalähtöisyys on yksi keskustelun tärkeimmistä painopisteistä. Minusta on hienoa ollut nähdä se, että oikeasti ihmiset on ajatellut suomalaista huippu-urheilua ja ennen kaikkea on puhuttu urheilijasta ja siitä, että miten tehdään urheilija keskiössä osana yhteisöä ja millä tavalla siinä urheilijan polulla me voidaan kaikki tehdä asiat entistä paremmin ja yhdessä, että suomalaisessa huippu-urheilussa voi tulevaisuudessa olla toimintakulttuuria ja rikastavaa vuorovaikutusta. Rata-autoilun tulevaisuuden lupaus Aku Pellinen osallistuu ensimmäisenä suomalaisena Italiassa marraskuun lopulla ajettavaan Abarth 500 Cupiin. Lähtöjä ajetaan 2 ja yhteispisteet ratkaisevat. Vasta 17-vuotias tuore Suomen mestari lähtee Italiaan hakemaan ennen kaikkea kokemusta ensikautta varten, eikä menestyspaineita ole. Tässä kaikki urheilusta tällä erää. Urheilua seuraavan kerran kanavallamme 8:55. Hyvää illanjatkoa.